Sota on nyt alkamassa uudelleen Hormuzin salmessa. Juuri tänä aamuna iranilaiset alukset yrittivät murtaa Yhdysvaltojen saarron, mutta epäonnistuivat pahasti. USIS teki aluksen toimintakyvyttömäksi, joten se ei voi enää edes liikkua. Ja nyt iranilaiset viranomaiset valittavat, että hei, Yhdysvallat yrittää sabotoida neuvotteluja. Yhdysvaltain armeija suoritti tänä aamuna lisää ilmaiskuja, iskien useisiin tyhjiin tankkereihin, jotka yrittivät murtaa Yhdysvaltojen saarron. Tämä tulee eilisten hyökkäysten lisäksi, joissa Yhdysvallat tuhosi Iranin ohjusvarastoja ja droonivarastoja, jotka sijaitsivat Hormuzin salmen rannikolla. Ennen kuin menemme siihen, mitä tänä aamuna tapahtui, katsotaan nopeasti, mitä viime yönä tapahtui. Tässä kartalla näet kaikki alueet, joita Yhdysvallat iski eilen. Tähän sisältyy Bandar Abbasin satama, joka on erittäin tärkeä satama, sekä Qasemin saari, jota Iran on käyttänyt seuraamaan, mitä Hormuzin salmessa tapahtuu. Sitten meillä on tietysti Bandar Kargan ja Garuk. Virallisen lausunnon mukaan amerikkalaiset iskut torstaina kohdistuivat iranilaisiin droonien laukaisupaikkoihin sekä rannikkopuolustuksen risteilyohjusasemiin ja tutkiin. Itse asiassa alun perin UAT:llä ei ollut aikomusta tehdä kaikkea tätä, koska he kunnioittivat tulitaukoa. Mutta kun Yhdysvaltain sotalaivat lähestyivät Hormuzin salmea, Iran alkoi ampua ohjuksia ja lähettää drooneja sekä pieniä veneitä kohti sotalaivoja. Tässä vaiheessa Yhdysvallat vastasi ja suoritti puolustuksellisia iskuja, jotta Iran ei voisi hyökätä muiden alusten eikä muiden Yhdysvaltain sotalaivojen kimppuun tulevaisuudessa. Tässä on ulkoministeri Marco Rubio selittämässä, miksi nämä iskut olivat välttämättömiä. Kuunnelkaa. No, luulen, että pointti on se, ettei tulitaukoa juuri ole, koska sinun pitäisi kysyä sitä iranilaisilta. Älä kysy minulta. Me emme ampuneet. He ampuivat meitä kohti. Pointtini on, että jos ammut Yhdysvaltain laivaston alusta kohti, mitä meidän pitäisi tehdä? Sanoa, että on tulitauko, emme aio ampua alas teidän droneanne. Se on typerä kysymys, se on typerä kanta. Totta kai me ammumme takaisin heitä kohti. He ampuivat meitä. Sitä minä odottaisin tekeväni. Vain typerät maat eivät ammu takaisin, kun niitä ammutaan, ja me emme ole typerä maa. Odotatko sitä siellä, tai oletko välittänyt Iranille mitään punaisia linjoja, joissa, tiedäthän, jos tulitauko, tai miksi sitä kutsutkin, jos he eivät voi, kaveri, punainen linja on selvä. Jos he uhkaavat amerikkalaisia, heidät räjäytetään. Siis, voiko sitä selvemmin enää sanoa? Jos ammut siihen, jos olet ohjuksen laukaisija, mikä ikinä se ammatti onkaan, ja istut siellä ja ammut ohjuksen Yhdysvaltoja kohti, ja näimme sinun ampuman sen, me iskemme sinuun. Totta kai iskemme. Kuka ei tekisi niin, ellet halua, että laivasi upotetaan? Emmehän me aio antaa iranilaisten upottaa laivojamme heidän pienillä, tiedäthän, heidän lennokeillaan, joita he ampuvat. Tiedäthän, heillä ei enää ole laivastoa, mutta he tuovat esiin näitä pieniä Boston Whaler kalastusveneitä ja yrittävät hyökätä kimppuumme. Aiomme räjäyttää ne veneet, jos ne tulevat kohti meidän aluksiamme. En tiedä, onko se punainen viiva, mutta toivon, että he tietävät sen nyt. Joten jos olisin yksi näistä iranilaisista pikaveneessä ja he sanovat sinulle, että tehtäväsi on hyökätä yhdysvaltalaista hävittäjää vastaan, et todennäköisesti selviä hengissä. Mielestäni se on punainen viiva. Koko tämän tilanteen hauskin osa on se, että koko ajan iranilaiset poliitikot ovat sanoneet, että hei, emme halua neuvotella, me voitamme tämän sodan. Emme halua neuvotella, me voitamme tämän sodan. Ja heti, kun Yhdysvallat hyökkää siihen vähän, mitä heillä on, heidän laivastoa heillä ei ole. Heillä on pieniä veneitä, kuten Marco Rubiokin juuri sanoi, ja heillä on joitakin lennokkien tukikohtia ja laukaisupaikkoja. Ja nyt, heti kun Yhdysvallat hyökkää iranilaisiin kohteisiin, iranilaiset sanovat tyyliin, hei kaverit, luulin, että neuvottelimme. Miksi hyökkäätte meihin neuvottelujen aikana? Tämä on juuri se, mitä tapahtui Iranin ulkoministerin lausunnon kanssa, joka julkaistiin heti tämän iskun jälkeen. Katsokaa tätä. Joka kerta, kun diplomaattinen ratkaisu on pöydällä, Yhdysvallat valitsee harkitsemattoman sotilaallisen seikkailun. Onko tämä karkea painostustaktiikka vai jälleen kerran sabotööri, joka huijaa presidentin uuteen suohon? Oli syy mikä tahansa, lopputulos on sama. Iranilaiset eivät koskaan taivu painostukseen. Hän jatkaa myös sanomalla, tässä kuvassa, jonka hän julkaisi lausunnon yhteydessä, että CIA on väärässä. Ohjusvarastomme ja laukaisukapasiteettimme eivät ole 75% verrattuna helmikuun 28. päivä. Oikea luku on 120%. Mitä tulee valmiuteemme puolustaa kansaamme, se on 1000%. Nyt en ole varma, mikä heidän ohjuskapasiteettinsa on. Olen varma, että tiedusteluviranomaisilla on paljon enemmän tietoa kuin, tiedäthän, satunnaisella tubettajalla. Mutta kysymykseni
on yksinkertainen. Jos Iranin kapasiteetti on 120%, eli heillä on nyt enemmän ohjuksia kuin sodan alkaessa, miksi Iran hidasti ohjuslaukaisujaan sodan lopussa? Miksi he säästivät ohjuksia, jos heidän kapasiteettinsa kasvoi joka päivä? Tämä on siis yksinkertaista. Iranilaisten lausunnot eivät vastaa heidän toimiaan sodan aikana. Ja henkilökohtaisesti sanottuna, annan vähemmän painoarvoa sille, mitä iranilaiset sanovat, ja enemmän sille, mitä he tekevät. Sitten eilisen illan lausunnon jälkeen iranilaiset hyökkäsivät jälleen kerran Yhdistyneitä Arabiemiirikuntia vastaan. Tämä on toinen tai ehkä kolmas kerta, kun Iran on hyökännyt Yhdistyneitä Arabiemiirikuntia vastaan tulitauon alkamisen jälkeen. Onneksi kaikki Iranin laukaisemat ohjukset ja droonit saatiin tuhottua, mutta sirpaleet kuitenkin loukkasivat 3 ihmistä, Yhdistyneiden Arabiemiirikuntien puolustusministeriön mukaan. He myös huomauttavat, että sodan alkamisen jälkeen Yhdistyneiden Arabiemiirikuntien ilmapuolustus on torjunut noin 500 ballistista ohjusta, 30 risteilyohjusta ja yli 2200 droonia, mikä on johtanut yli 200 loukkaantumiseen. Toisaalta taas Yhdysvaltojen ilmapuolustus toimii todella hyvin. Tiedätkö, mistä me tiedämme tämän? No jokainen Persianlahden maa ostaa näitä ilmapuolustusjärjestelmiä ennätysvauhtia. Katso tätä. Ulkoministeri Marco Rubio hyväksyy juuri $25 miljardin kiireelliset asemyynnit Bahrainille, Israelille, Kuwaitille, Katarille ja Yhdistyneille Arabiemiirikunnille. Se on 3-kertainen määrä verrattuna alun perin ilmoitettuun 8,6 miljardiin. Pakettiin sisältyy suuri määrä Patriot-ohjustorjuntaohjuksia, vaikka toimitus voi kestää vuosia Yhdysvaltojen rajallisen tuotantokapasiteetin vuoksi. Tälle on enemmän kysyntää kuin meillä on todellista tarjontaa. Iranille puolestaan huonot uutiset eivät vain lopu. Katsokaa, mitä Yhdysvaltain keskusjohto julkaisi tänä aamuna. Tällä hetkellä on yli 70 tankkeria, joiden pääsyn Yhdysvaltain joukot estävät Iranin satamiin tai sieltä pois. Näillä kaupallisilla aluksilla on kapasiteettia kuljettaa yli 166 miljoonaa barrelia iranilaista öljyä, jonka arvo on arviolta $13 miljardia. Yhdysvaltojen saaron vuoksi Iran menettää miljardeja dollareita öljytuloja, joita se kipeästi tarvitsisi juuri tällaisena aikana. Ja tietenkin rahan lisäksi Iran tarvitsee myös lisää öljyn varastointikapasiteettia, joten he haluavat, että osa näistä tyhjistä tankkereista, jotka ovat kansainvälisillä vesillä, palaisi Iranin satamiin, jotta Iran voisi käyttää niitä kelluvina öljyvarastoina. Tämä tarkoittaa, että he voivat lastata öljyä näihin tankkereihin ja antaa sen olla siellä. Tämä antaa Iranille enemmän liikkumavaraa, eikä heidän tarvitse sulkea öljykenttiään, jos he vain saavat lisää varastointitilaa. Muuten, jos heidän täytyy sulkea öljykentät, se tarkoittaa, että he voivat menettää paljon rahaa ja tulevia öljytuloja. No, arvaa mitä. Yhdysvaltojen saarto kohdistuu myös juuri tähän tilanteeseen. Juuri tänä aamuna 2 alusta, 2 tankkeria yritti palata Iranin satamiin lastatakseen öljyä. Mutta valitettavasti he eivät päässeet Yhdysvaltojen saarron ohi. Katso tätä lausuntoa. Yhdysvaltain joukot pysäyttivät moottoritankkeri Sea Star 3 ja moottoritankkeri Savidan 8. toukokuuta. Ennen kuin molemmat alukset saapuivat Iranin satamaan Omaninlahdella rikkoen käynnissä olevaa Yhdysvaltojen saartoa, Yhdysvaltain keskusjohto toteutti saartotoimia 2 Iranin lipun alla purjehtivaa tyhjää öljytankkeria vastaan, jotka yrittivät saapua Iranin satamaan. Yhdysvaltain laivaston F-18 Super Hornet-hävittäjä, lentotukialus George H.W. Bushilta, pysäytti molemmat tankkerit ampumalla täsmäaseita niiden savupiippuihin, estäen sääntöjä rikkovia aluksia pääsemästä Iraniin. Itse asiassa luulen, että tämä on se kuvamateriaali, jonka he julkaisivat ja jonka te näette ruudullanne. Lisäksi Yhdysvaltain joukot pysäyttivät myös Iranin lipun alla purjehtivan moottoritankkeri Hassanan toukokuun 6., kun se yritti purjehtia Iranin satamaan Omaninlahdella. Ja jälleen kerran he käyttivät USS Abraham Lincolnilta lähtenyttä F-18 Super Hornettia, joka lamautti tyhjien öljytankkereiden ohjausjärjestelmät ampumalla useita laukauksia 20 mm tykillä. Kaikki 3 alusta eivät enää ole matkalla Iraniin. Iranin hallinnolle tämä on suuri ongelma, koska he tarvitsevat tankkerit takaisin, vaikka ne olisivat tyhjiä, jotta ne voivat lastata öljyä. Ja vaikuttaa siltä, että tilanne maassa on niin epätoivoinen, että he turvautuvat jopa öljyn kaatamiseen mereen. Meillä on joitakin todisteita siitä, että näin on jo tapahtunut. Mutta ennen kuin katsomme sitä,
Pieni muistutus kaikille. Painakaa tykkäys- ja tilausnappia tuolta alhaalta. Se vaikuttaa todella siihen, kuinka moni näkee tämän videon, ja se auttaa meitä valtavasti. Nyt katsotaan tätä satelliittikuvaa. Epäilty suuri öljyvuoto havaittu Iranin Kargin saaren vientikeskuksen lähellä satelliittikuvien perusteella, Reutersin tarkastamien tietojen mukaan. Tutkijoiden mukaan öljylautta peitti noin 45 neliökilometriä Kargin saaren länsipuolella. Kyseinen terminaali käsittelee noin 90% Iranin öljynviennistä. Syytä ei vielä tiedetä, kun jännitteet jatkuvat Persianlahdella, Yhdysvaltojen ja Iranin joukkojen yhteenottojen sekä jatkuvien merisaartojen keskellä. Nyt en ole lainkaan öljyasiantuntija, enkä ole varma, oliko tämä vahinko vai tahallista. Ainoa asia, jonka tiedän, on, että Iranilla alkaa olla varastot täynnä, ja he tarvitsevat jonkinlaisen tavan, tiedäthän, purkaa sitä painetta. He tarvitsevat jonkinlaisen tavan purkaa sitä painetta. Ja nyt me näemme tämän. Jälleen kerran, ollakseni vastapaino omalle väitteelleni, Hormuzin salmessa on ollut paljon taisteluita, joten tämä voi selvästi olla virhe. Vain aika näyttää, mistä tässä on kyse. Jos näemme yhä enemmän öljyä meressä, voimme mielestäni turvallisesti sanoa, ettei tämä ollut vahinko. Tämä saattaa olla Iranin uusi strategia, jotta heidän ei tarvitsisi sulkea öljykenttiään. Vastatakseen tähän kaikkeen, Iran on yrittänyt hyökätä tai jopa vallata aluksia Hormuzin salmessa tai Persianlahdella. Mutta valitettavasti edes se ei mene suunnitelmien mukaan. Eilen Iran hyökkäsi öljytankkeriin, joka osoittautui kiinalaiseksi öljytankkeriksi. Ja nyt tänään Kiina on tästä hyvin vihainen. Katsokaa heidän lausuntoaan. Kiina sanoi, että sen kansalaisia oli tämän viikon aikana Hormuzin salmen lähellä hyökätyn öljytankkerin miehistössä. Ulkoministeriön tiedottaja sanoi, että kiinalainen miehistö oli Iranin maanantaina iskemän aluksen kyydissä. Tällä hetkellä miehistön joukossa ei ole raportoitu uhreja. Peking varoitti, että Iranin ja Yhdysvaltojen kiihtyvät vihamielisyydet häiritsevät yhtä tärkeimmistä meriliikenteen käytävistä. Kiina on syvästi huolissaan siitä, että suuri määrä aluksia ja miehistön jäseniä on ollut jumissa salmessa kuukausien ajan. Ja arvaa mitä? Tänä aamuna tilanne paheni entisestään. Iranin laivasto otti juuri haltuunsa kiinalaisomisteisen öljytankkerin Omanin merellä. Iranilaisen median mukaan, joka muuten julkaisi videon koko tästä operaatiosta, haltuunotettu öljytankkeri oli nimeltään Ocean Koi. Tämä alus kuljetti itse asiassa iranilaista öljyä, kun Iranin laivasto otti sen haltuunsa. Ja kaiken lisäksi sen omistaa shanghailainen Ocean Kudo-varustamo, jota Yhdysvallat on itse asiassa asettanut pakotteiden kohteeksi. Joten minulla ei ole aavistustakaan, mitä on meneillään. En tiedä. En ymmärrä, onko tämä vain Iranin yritys esittää kovaa asettamalla pakotteita omalle tankkerilleen, vai tapahtuuko jotain muuta, mistä emme tiedä. Mutta se, mitä Iran tekee, on positiivista Yhdysvalloille. He takavarikoivat pakotteiden alaisen tankkerin, jonka omistaa kiinalainen yhtiö, ja tankkerin, joka kuljettaa iranilaista öljyä. Hyvin epäilyttävää touhua, mutta en ole varma, mistä on kyse. Tällä hetkellä minusta tämä vaikuttaa vain siltä, että Iran yrittää esittää voimaansa takavarikoimalla yhden omista aluksistaan, ihan vain kertoakseen tai lähettääkseen viestin muille tankkereille ja rahtialuksille, että hei, älkää kulkeko Hormuzin salmen kautta. Muuten voimme vallata teidänkin aluksenne, aivan kuten teimme tälle alukselle. Tämä on iranilainen tapa kertoa kaikille, että hei, Hormuzin salmi on Iranin hallinnassa. Se kuuluu Iranin suvereniteettiin, se on osa heidän aluettaan. Todellisuudessa tämä ei ole asia, jonka muut maat maailmassa, ei pelkästään Yhdysvallat, vaan myös muut Euroopan maat ja tietenkin muut Aasian maat, olisivat valmiita hyväksymään. Kuunnelkaa ulkoministeri Marco Rubion kommentteja tästä asiasta. En ymmärrä, miksi kukaan ei tukisi sitä. Eikä hänkään ymmärrä sitä eikä syyttä. Joku kuitenkin tukisi sitä. Mutta tässä on perustavanlaatuisempi ongelma. Iran väittää nyt omistavansa ja että heillä on oikeus hallita kansainvälistä vesiväylää. He väittävät, että heillä on oikeus hallita sitä. Mitä maailma aikoo tehdä asialle? Aikooko maailma hyväksyä sen, että Iran nyt hallitsee kansainvälistä vesiväylää? Koska jos maailma on valmis hyväksymään sen, niin olkaa valmiita. Koska on olemassa noin 10 muuta maata, jotka aikovat alkaa tehdä samaa omilla kansainvälisillä vesiväylillään tai kansainvälisillä vesiväylillä lähellä maitaan. Se on sietämätöntä, että he yrittävät tehdä siitä normaalia. Joten jos vastaus on ei, emme usko, että Iranin pitäisi saada hallita Hormuzin salmea. Seuraava kysymys kuuluu kaikille. No,
mitä aiotte tehdä asialle? Jotta ymmärtäisimme, miksi Iran käyttäytyy tällä tavalla juuri nyt, meidän täytyy palata ajassa taaksepäin ja katsoa, miten Iran päätyi nykyiseen tilanteeseensa. Se ei tarkoita pelkästään palaamista vuoteen 1979, jolloin islamilainen vallankumous tapahtui. Itse asiassa meidän täytyy mennä vielä kauemmas taaksepäin, aikaan, jolloin Qajar-dynastia hallitsi Irania 1800-luvulla, ja tarkastella, miten tuon ajan hallitsevan luokan tekemät päätökset vaikuttavat Iraniin yhä tänäkin päivänä. Arvaa mitä, juuri sitä me teemme moniosaisessa podcastissamme, joka julkaistiin tänään. Joten jos olet kiinnostunut Iranin historiasta ja siitä, miten olemme päätyneet nykytilanteeseen, käy ehdottomasti kuuntelemassa se. Voit katsoa sen klikkaamalla kuvauksessa olevia linkkejä, tai voit katsoa sen klikkaamalla näytölläsi olevaa loppuruutua, eli yksinkertaisesti klikkaamalla videota, joka näkyy näytölläsi.